Terve kansalaiset. Käytiin siellä erämessulla, mutta en oikein pystynyt kuvaamaan sillä oikein mitään, kun oli niin paljon ihmisiä. En tiedä, olisiko saanut kuvata, mutta varmaan olisi saanut kuvata. No, tässä on jotakin sekaavia pätkiä sitä toistetaan tässä alussa. Vähän pitää nyt sanottaa, mutta olisi niin into piukana, että tehdään videon sitä, mutta ei sitten kuitenkaan onnistunut silleen ihan miten ajattelin. No mitä rakas? Aivan. Mutta mukava oli päivä kuitenkin. Sitten käytiin kuitenkin risteilemässäkin. Käytiin kuule haeluodossa lossilla mennä päsäätettiin tuon meren ylite. Käytiin siellä Marjaniemessä kahtomassa uutissäätä. Kahvia kovasti teki mieli siellä, mutta kun kaikki oli vähän niin outo. Sitten siinä palautissa lähdettiin kuitenkin. Mikä se oli se kahvi? Tämä oli se joku loma. Loma. Ravintola. Niin siinä, mutta olihan se kyllä kallis. 3 kuppia kahvia, limukka ja 3 munkkia, niin 24 euroa. Mutta mikäpä lomalla ei kallista ole. Mutta tuota, siinä on videopätkiä jonkunnäköisiä. Ehdottomasti kannattaa katsoa se minun kuntoilupätkä siinä. Minä pillastun siinä yhdessä kohti alakuvaiheessa, kun jaksatta seurata, niin siinä tullaan, kun minä löydettiin mitä härveleitä, no oma paino härveleitä. Niin, mulla kävi vähän niinku siinä Pölöhölän elokuvassa sille. Mikä se oli? Oli se Jahvetti Turpeen. Se, mikä horjahti väärään suuntaan, niin se lähti vauhilla menemään se äijä. Mulla kävi vähän sama eveksi siinä, kun mulla lähti jalat liikkeelle, niin ei ollut pysähtyä. Mutta ei mitään, niin kahtokahan loppuun asti siinä on semmosia tavatilanteita ja kaiken näköisiä. Ihan se on semmosia pätkiä sinne tänne, mutta tässä alakkevennys on loppukevennys heti alussa, niin täällä mennään. Katsotaan, kesäkuun alussa lähdetään käymään siellä Rokualla, kun ajattelin kansalliskurssilla. Niin kuin siinä yhdessä videonpätkässä, että tässä kun tuuttaa katsomaan, niin kun me löytyy sitä Sannaa, niin mä sanoin, että kansallis... Nyt sitä en muista. Kansanopistopäivillä lähdetään käymään kansallispuistossa. Mutta joo, palattaa ja näkemiin ja terve. No niin, arvon kansalaiset. Tässä valmistaudumme tänne erämessuille, niin tänne on meidän majoitus. Tuolla noin. Nallikarissa. Huomenna on erämessupäivä, lähdetään vähän katsomaan Oulun hallin systeemi. Mä aillaan kumpaa, kun se kevellä puuhastelua tuossa. Siinä sitä onkin puuhastelua. No tuo leirialue ihan täynnä porukka. Tosi retkiä luot on teo. Mutta ihan mukava, jees jees. Täällä vaan tän näkyy uutta hotellia, kun meidän eetet on täällä kiinni. Joo joo, Nallikarissa on Nallikarissa. Meni ohi. Täällä viikonloppu ollaan ja eihän me muuta hikku käy vaan kansalaispuistossa. Kansallispuistoissa, ei kansalaispuistossa. Tää on vähän... No, tää kyllä loppumisessa aika viillet. Mutta kyllä se huomenna Oulun hallissa on kyllä mukava olla lämpimisen messu. Sato ottaa paista. Kato tuulijortaaneita tuolla. Mikähän tämä on? Onko tässä niinku tää hirveästi vauhtia ja hypätään pois? No, mikä tämä on tämä kiihdyskaista? Sanokaa mun viisaamana ihmisiä. Mitä tämä tarkoitti? Tovinkin laittaa hiekkaan. Näyttää tämä on niinku pittushyppypaikka, joka hyppää merelle asti, niin on voitte. No munaslukolla kiinni tuota syystä. Etkä sinä vaan ole kylmissäsi? Ei, se on niin. Näyttäisi niin kuin kesäisestä.
päivistä? Kuuvat osaat tuu. Ai jaa. Mä haluan. Me tulee vasten auringon rannalle. Missä on maskikään vaan nämä. Eikö ne helvetin puistot? Kansallispuistot. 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 Eikö mukava käydä kansallista päivä? Kansallispuistossa. On. Mukava on. Mutta joo, ei mitään. Tämä kun me pelätiin näitä, niin lainattiin Lolli Urbanin tekstiä, mutta tuolla... Ei se sitä varmaan suutu, jos sattuu tämän näkemään. Mutta huomenna jatkamme ja katsomme saanko messukin. Palaamme sinne. Heppa. Menne videolla pikkukuvaksi. Hop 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 hop. Missä asti sä jo meet? No ei, se kyllä takaa korvilla. Ei tämä pysyä kuperikkeliin. Takkaa jalasta kiinni. Kylläpä on merenneet on komien näköinen. Tästä näyttää niinku tos aivan helvetin korkea. Oli siellä joku.
Elä hullussa. Ja tuo auri. Kaunista pukkaa, kaunista pukkaa. Yhtään suuntaa, kaunista pukkaa. Lähtekö me käymään tuolla huippulahin tuulemassa? Tahti tulla ihmisiä, mennään äkkiä. Mitä kerettä? Ei me ehitä, me mennään ennen meitä. Ei ne ulos, me osamme kiertää tämän. Kohta valaistus tulee meille. Ihan niinku kalluu vippasia. Eiks mä ookin semmo? Minun rappasia. Mikä toi on? Mikä toi on? Joku lämpölaitsi. Tuohan on se Oulu. Niin just. Joo. Kauas täältä näkyy. Joo. Mutta ei siinä. Huomenna jatkaa. Huomenta seuraajat. Jos kuule kohta puolelle lähtö sinne erämessuille. Ihan hyvinhän tässä mökkipahasissa nukut, vaan mitä? Joo. Mihin me mennään? Nukuuko tukki? Nukkuitko? Erämessu. Miten sinä niin mukaan tukki olit? No eikö se kuulu vähän aiheeseen? Ei kyllä puukuorta kyllä yhtä haiskantanut viime yönsä. Eikö? Eihän puukuorassa mitään vikaa olisi ollut. Olit sä mänty vai kuusin tukki? No mä en tuottaa vähemmän henkeä. Aijaa. Mutta onneksi oli tuo puhalin, niin saa olla kuten ihan mukavasti. Mutta joo, mennäpä kohta kuvaamaan tuonne ihmisiä, jos ne antaa. Saa pistää vissiin messuilla kuvata minä. Toivottaa ainakin. No niin. Heippa. Terve vaan. Tässä lähestytään tätä Ouluhallin. Ouluhalli ja erämessualuetta. Koetellaan löytää tätä jostakin, mihin me päästään sisään. Ja lipun ostaa. Tuolla lukkee vissiin pääoven paikka. On täällä siksi niin ainakin karavaanareita ja se muut. Tuohon täällä me tehtiin itse auto tuli vähän kauemmaksi ilmasparkki. Voi aina löydettää semmoisia ihmin juttuja, mutta on siellä näkyy kansaa menossa. On tää joku aita tehty, että se ei pääse kuin porossaat sisään. Mitä? Ihan selvältä. Kastin jako näkkii vähän tässä hommassa. Mutta ei mitään. Palataan sisällä uudestaan. Ei kannata lyö päätä siihen sisälle. Jos olisi tommonen lehti, jota mukaan, niin voidaan katsoa mallia niistä. Sä rakennat tämmösen itse. Tämähän on helppo tykätä. Pari pystypuuta ja minähän otan tästä mallia. Pannaan tähän videoon samaan. Ihan jees. Siellä, täällä on täällä ulkoalue vielä ihan mukavasti porukka. Tää on joku leirialue hinnekin ole. Joo. Mennään. Joo. Minne? Joo. Mikähän toi on tossa? Koirankoppi. Koirankoppi. Tuolla on taas kun lippalakki oli tuo. Mikä? En mä käy. Oho, mä törmäsin sinne.
Älä vaan kouppa. Tässä on kahvit, bänditreeni hinta. No niin, nyt on tässä tuulissa olla, mutta ollaan menossa Hailuotoa. Sitä ehkä rupeilta jäi tuolla, mutta... Tehdään tämä kuva, koska tästä vaan käännä. Tätä vaan käännä. Näkyvyyttä 1000 metriä. Kato, tuolla ei pitää lienekä tuolla kaukana. Varmaan jotakin vahtoa. Tai jotain ihan luoria. Titanikki upposi tuolla. Oikeastaanko suoraan siitä? Niin, päästään noille rakennuksille. Kalastajat torppia vanhoja hökötyksiä, vaikka Sukatissa saattaa ihmisiä vielä. Tuohan kääntyy, kato tuonne tuon lenkki. Okei. Mikä on kohdus sitossakin? Nyt sovitaan kaikki satamaston kanssa yhtä aikaa, se luvan mennä. Tänään. Sormet jäätty, vaikka eikä kesähän nyt pitäisi olla. Tuossa voisi näppää vielä. Ei maitoja. Mitäs täällä näkyy? Mitä tuo oli? On toimisessa jäätä. Ei se ole jäätä vaan. Tuossa on tuo jäätä. Pakko olla. Tuossa rannassa. Hei, kato. Tuolla keskellä jäätä. Kyllä, siellä vielä jäätä on. On se vielä jäätä. Tämä kato nämä meripelastusveneet nämä. Ja tuossa sitten asuu, kato tuossa majakassa. Hieno ne
Niin ja tuolla on näitä meripelastuslaivoja. Ja sitten näitä... Mitä ne on, mitkä mennään laiva ja ajavat johon niin Karilissa sen jälkeen? No, pelastajia. Ei kun se on se... Karille ajajia. Sanokaa mikä se on se ihminen, joka nousee aina laivaan tähän jäsen satamaan. Se on se luotsi. Luotsi, joka ajaa aina Karille sen laivan. Sehän oli luotsi se. Assukohan näissä kettä vai mitähän nämä lie? Assuu niissä. Tai sinä tän kesänä. Tuolla assuu joku pakous. Joo, jaat on vielä merellä. Ai sinäkin otat kuvaa. Tuo perhana auto ajoi. Lähetäänpäs kävelemään autolla. No minäpäs katson, kun sinä lähdet kävelemään. Joo. No, heti kevyempi tuo askel, kun ollaan saarissa. Ja tuuli heittelee. Niin... Nyt sinä olet Majakan kanssa samassa videossa. Ihanaa. On Majakan kanssa, on Majavan kanssa. Majavan vartijat. Mutta ei me tähän nimiä sano. On vaan. No kunhan nyt kuvaillaan. Ketä nää kuvaillaan? Näitä kuvia. Heippa.